No niin, hei ja tervetuloa taas seuraavaan. Pelataan Silent Hill. Viime jaksossa me päädyttiin tänne hissiin ja nyt olisi aika mennä kellariin. Koska me saatiin varastohuoneen oven avain, joka aikaisemmin oli meille lukittuna, mutta nyt näköjään avaimen avulla meidän pitäisi päästä sinne. Pitää varoa vähän, että onks tää noit... Ei oo. Kuuletko viholliset tässä pelissä näköjään respawnaa? Niinku ihan välittömästi. Joo. Oliks tää huone? Onks tää nyt tää, kun mä luulin aluksi, että se... Kun se oli se veripussi. Se olisi ollut se. Joo, on tää. Yes. Täällä on vähän kaikenlaisia pulloja ja palleroita. Oi. Miksi ihmees... Oikeesti, miksi ihmees sairaalassa säilytää noit... Hänet kuin pullo... Tai nojaa. En mä nyt... Jos tää... Siellä niinku tulee joku T-virus. Tai Metal Gear. Metal Gear-referenssi piti heittää tää. Se on aika... No sinänsä ku... Eiks molemmat oo Konamin pelejä? Ja sit muutenkin ku Silent Hill... demo on vissiin tos... Alkuperäisessä Metal Gear Solidissa. Et Platinumissa sitä ei... Tai Platinum-versiossa sitä ei ole. Okei, ja nyt Harry... Tarkkaavainen kuin hän onkin. Niin hän huomaa, että tässä... Hyllyssä on... Tollasii... Tai hyllyn vieressä on tollasii... Saatana, se onko näkis jotain, mutta kumminkin siinä on näköjään jotain tollasii naarmuja lattiassa. Joten... Nyt et siirrä, se... Harry Mace saa ihan yksinään tämä hoidettu, et ei hän tarvitse apua. Hän on niin äijä. James Sunderland, hän ei edes saa yhtä jääkaappiovea auki ilman naisen apua. Mut se on sinänsä osoittaa sitä symboliikkaa siinä pelissä, joten... Ja nyt tossa on... Tosta kasvustoa. Et se näyttää käytävältä. Tai niinku jolta käytävät on... Kehikon alapuolella. En pysty siirtämään sitä, koska mä katson kasvustoon edessä. Tiedättekö mitä tehdään? Käytämme Pokemon-logiikkaa ja käytämme sytkäriä. Mut sitä ennen... Tää on varmaan mun... Mä... Ihan kun mä kuulisin jotain musiikkia. Hetkinen, onks mun... Ei ollu. No ihan sama. Kumminkin. Nää kellon kohkaaks. Niin, vähän viinaa. Se olisikin hyvä, jos joku Pokemon... Pokemon olisi sellainen viina-Pokemon, että se niinku heittää alkoholia vihollisen päälle ja sit se pystyis niinku... sit ottaa joku tuli-Pokemoni, joka niinku sytyttäis se brutaalisti tulee. Tekee lämää jopa vesi-Pokemoneen. Niinku ihan sairaasti. Se on kompo-yhdistelmä. Noni, wow. Oh yeah. Ai niin, ja nyt me ollaan, jos mä oikein muistan, keskellä ei mitään. Ja siinä on hoitaja meitä tervehtimään. Ja nyt loppu näin Justin Bieber jutut. Ai niin, Justin Bieberistä puheen ollen. Mä löysin sittarista 2 eurolla tollasii... Justin Bieber keräilykortti boostereita. Et niissä on niinku... Niitä on
näköjään 150 erilaista ja yhdessä boosterissa on 15. Et ajattelin, pitäisikö ihan huvivaksi kerätä, kun Justin Bieber on kumminkin mulle niin tärkeä. Ai vittu, no joo. Leikit sikseen, kun joku luulee, mä oon tosissaan. Ei vittu, älkää, te ootte pahoja tätejä! Ei! Ei Kaisa täti! En halua skalpelia sydämeeni tänään! Despite your violent behavior, the only thing you have been able to break is my heart with a scalpel. Tää on oikeesti ikävä, ku... Mä menen tossa edelliseen huoneeseen, koska... Ja siellä on taas oita ja tervehtimässä meitä. Mutta ei hän onnistu meitä tervehtimään kunnolla, kun on jo kuollut. Ketä? Okei. Se on taas jammailtu kiinni toi ovi. Okei! Okei! No ne riffspawnaa. Tai ainakin toi yksi. Toisesta mä en tiedä. No niin, mut ei sit oo meillä vastusta. Hei, onks täs... Joo. Aika julma temppu muuten, koska mä en olisi nähnyt... Oi, me löydettiin videokasetti. Hei. Oh yeah. Jos siellä on jotain... No en mä usko. Tää on kumminkin lasten peli. Joo. No niin, sinne meni. No niin. Ja tämäkin on taas lukittu. Jos muistan oikein, täällä tapahtui jotain. Ei, mutta tää on jammautu taaskin. Onko se täällä tapahtunut? What's this? Kyllä. Looks like someone's been here. Alyssa. Alyssa. Joo, siinä on. Oh, examination room key. Okei, me saatiin nyt se. Eikä aika siistii. Ja onks tos? Onks täs mitä? Ei. Voi jotain ihan random pillereitä. Se olisi hyvä muuten, jos sai lääketieteellisessä kirjassa olisi syötä potilaalle random pillereitä. Se voisi sinänsä olla, niin kuin, jos ne on jotain niin kuin vitamiinipillereitä tyyli, että sä yrität niin kuin... Tyyli, kun lääketieteessä on, niin kuin, on sellainen... Tai en tiedä, onko se nyt lääketieteessä, mutta on kumminkin niin kuin, sellainen menetelmä, että sä anna niille niin kuin potilaalle tyyli jotain... Tää on ihan tyhjä huone. No. Sä annat potilaalle... jotain tyyli jotain... Et sillä on tyyli joku huono olo tai jotain, päät särkee tai jotain, ja sit sä annat sille vitamiinitablettei, ja sanot, että nää on päänsärky, tosi voimakkaat päänsärkytablettei, ja näin pitäisi toimia, niin sit se saattaa päänsärky loppua sen takia, koska se potilas luulee, että hänellä pitäisi loppua se. Et se on vähän hämärä sinänsä, mutta se on niinku psykologinen juttu. Okei, hetkinen. Muun muassa Metal Gear Solid 2:sta opin tuon. Ja Mythbustersista. Ja tossa on. Hissi. It's the elevator. Elevator. Ja kello on... 2 melkein. No. Tää on pikselitarkkaa hommaa tää. Tosi miesten laji. Mä en osaa enää pelata. Mä unohdan nää kaikki napit.
vaikka jos me otetaan examination roomiin, niin meidän pitäisi mennä tonne. Mut kun mä voisi käydä katsoa sen videonauhan, kun me ehittäis. Mutta voisi tallentaa siinä. Joo, elikkä... Mennään sitten tonne kolmoskerrokseen, niin sieltä meidän pitäisi päästä. Noin. Nopea hissi. Dyn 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 dyn. Mää. Onka onnellisia muuten. Jos te facepalmaatte sieltä tai ootte, että mitä vittuu Silent, niin onka onnellisia, että mä en oo vetänyt kahvia, koska... Sitkä... mä en voi luota, mitä sit tapahtuis. Ja eiks tää huoneessa oikeesti... Miten mä... Miten mä missasin tollasen oveen? Ja jos koko huoneiston väripaletti on ruostetta ja paskaa, niin... Kai se sit vähän... mikä... Oliks tossa joku? Ei. No kaide. Ei, ei toi oo kaide edes. Mikä toi on? No toi tarjoti. No tässä on oikea huone. Maistan, ne olivat oikeassa. Okei, katsotaan nyt tää intimi. Silent Hill hirveyden tekemä. Pystyks mä käyttää tätä? Joo, noni. Play the tape, Harry! No. On siinä kyllä jotain niin kuin tosi tollasta, ei niin niin kuin tollasta mukavaa tossa tollasessa niin kuin videonauhassa, joka niin kuin ei toimi. Etäisenä niin kuin siis jotain tollasta, kun siinä puhutaan jostain. Jotenkin tuleva sun olo, et Toki vois käydä käyttää portain. Me ollaan nössöi, niin mennään. Me ollaan hissipeloi. Ja mä pahoittelen, jos toi äsken... Tää lagii nyt vähän, tää ainakin easy cap. Ja sitä kuvaa, jonka mä ite näen nyt tässä. Tällä hetkellä. Et jos mä kävelen seinään päin tai teen jotain hassua, niin se johtuu siitä, että mä en näe minne mä menen, koska tää lagii. Joo, tää on vähän hassu jakso nyt, että niinku... Tätä saattaa vaikuttaa vähän hassulta, mutta voisimme... ...lopettaa tähän kohtaan. Tältä jaksolta. Tosiaankin! Mitäs tuolla examination roomissa oikein onkaan? Sen näemme ensi jaksossa.